Joo, kävin tässä just tuolla Value Village. Toi on tommonen, mikä myy kaikkia käytettyjä tavaroita ja vaatteita ja semmoista, mihin saa lahjoittaa ja sitten ne myy niitä siellä. Niin osa siitä rahasta menee sitten johonkin hyvän tekeväisyyteen, jos menee. Mutta kuitenkin mun täytyy vähän ostaa vaatteita, parit housut ja muutama paita, kun ei ole enää mitään puhtaana. Kaikki on maalettu ja rikkirevitty. Niin. Sitten mä löysin sieltä kyllä jotain muutakin halvalla. Et mä en nyt näytä, se on tuolla autossa takana ja katsotaan sitten, kun mä pääsen kotiin. Et tuolla on muuten... Tuolla on yksi parhaita noita kiinalaisia niin kuin ravintoloita. Siellä on aina semmoinen buffet, että niin kuin semmoinen, mikä se on, seisova pöytä. Että onko se jotain $10 vai 10,95? Tuolla on lasten on $6. Että saa syödä niin paljon kuin haluaa. Ja se on ollut aina kiinalaisten. Että se on vaihtanut omistajaa, mutta se on edelleen kiinalaisten omistama. Ja joo, mutta lähdetään nyt kattoon tonne. Mitä mä löysin täältä ja mikä se tinksi on, mikä tuli. Nyt sitten katsotaan, mitä mä sieltä löysin. Ja eihän tää nyt mikään ihmeellinen ole. Tämä on tämmönen pölyimuri. Tämä on Kenmore-merkki, mitä toi Sirssi, niitten oma merkki. Ja tää on hirveän hyvä merkki. Yksi niitä parhaita täällä, että tää on 12 amperin. Kaikki näitten pesukoneet, jääkaapit, kaikki noi... Yleensäkin mitä tuo Kenmore nimellä tehdään, niin ne on ihan niitä huippuet. Siinä on tommonen harje, nämä lisäosat kaikki. Siinä on joku, siinä on tommonen, millä saa jotain pöpöjä jostain nurkista tai kulmista. Ja vaikka hämyhäkkejä, jos ei muuta. Ja sitten on tuolla tommonen, mitä mulle tulee enempi käyttöön. Sitten siinä tuli tommonen moottorisoitu toi, tämä powerhead täällä. Tämä toimii. Mä testasin sen kaikki tuo kaupassa ja siellä on semmoinen, missä voi blokata tämän seinään kiinni ja testata kaikki elektroniikkatuotteet, niin nämä kaikki toimii. Tuolla on muuten se pyörii sinne moottorilla, pyörii toi harja, mutta mulla kun ei ole koko lattiamatto, mutta tämmöinenkin matto, kun tässä on tämmöinen pieni, niin tämmöiseenkin se tuosta saa nyt äkkiä noi pölyt otettua pois tällä. Ja joo, siinä on tota, mä vähän tätä tutkin ja siellä kaupassa kun mä olin, niin yksi nainen siinä tuli ja mä kattelin tätä ja sanoi, että näin Kenmore, näin on vaikea saada pölypusseja ja muuta kuin sieltä Searsista. Näitä ei ole joka paikassa. Ja mä sit, kun mä aukasin tän, niin siellä oli pussi näitä tämmösiä, tähän kuuluvia pölypusseja tämmösiä. Oliko täällä 1, 2, 3, 4, ne on hirveän isoja. Et 4 kappaletta ihan uusia pusseja. Tommosia. Kyllä niitä saa, näitä voi vaikka tilata netin kautta. Et siinä on ollut 10. Tai tuolta kaupasta, jos menee sinne Searsiin, niin sieltä niitä saa. Mut ei ehkä saa ihan joka Walmartista. Nämä on maksanut nämä pussit 12,99 tuolla Searsissa. Ja mitä mä maksoin? Mä muuten laitoin tähän tämän uuden pölypussin. Tämä oli ihan siisti tuolla. Mä katsoin, tuolla on tuommoinen filtteri. Sekin on. Ei siellä ole mitään pölyä eikä mitään. Että se on tukossa. Ja nyt siinä on uusi pölypussi. Siihen mahtuu enemmän kuin mulla tulee vuodessa. Niin toi pussi oli jo 13 taalaa ja se menee muuten hyvin. Helppo oli laittaa, toi ei tarvitse kuin työntää se vaan tosta tohon sisään. Ja kansi kiinni, niin se on paikalla noin. Mutta mikä tässä oli parasta, miksi mä tästä kiinnostuin, niin missä se hinta on? Hinta on tossa. 7,99, $8. 5 eurolla sain tän. Tossa on muuten toi johto. Se blokataan tuohon kiinni, sitten se tosta otetaan irti silloin, kun ei käytetä tuota päätä, mitä mä en oikeastaan tarvi. Et mä käytän tuommoisia harjoja vaan enempi, mutta kuitenkin $8 on joku 5 eurolla. Ja mä tsekkasin tämän, joskus näistä menee nämä letkut rikki, mutta tämä on ihan kiiltävä, ihan niin kuin tämä uusi tämä letku tässä. Et siinä ei ole minkään näköistä. Ja se tuolla on toinen pää. Siinä on se, mistä se saa powerin tonne päähän ja... Se vaan blokkaa tohon kiinni, tolleen. Nyt mulla on se tuolla kiinni, niin mä vedin ton johdon kiinni, että mä voin testata tänne, että tää imee nyt hyvin, kun siinä on uusi pussi, ja koitetaan sitä tosta päälle. Joo, siinä on todella kova tuo imu, että saa oikein voimalla, hirveän hyvä imuri. Tehokas.
Nyt voi panna ton tohon takas kiinni. Ja tosiaan tämmönen maksaa uutena. Mulla kerran oli tämmönen uutena. Se oli jotain $300 täksi siihen päälle. Niin yli 300 tuli tämmönen Kenmore. 12, eikö tää ole 12 amperia? Joo, ei 10 eikä. Tommonen. Ja sitten täällä on tää johto menee täältä itsestään tonne sisään, kun vähän nykäsee tosta pois, ettei se ole aina jaloissa. Ja tosiaan, tää on hyvä. Mulla on tommonen, mikä mä ostin joku 4 vuotta sitten, tommonen Hurrican tai mikä toi on tommonen, mutta se on paljon pienempi kuin tämä, se on vain 9 amperia, kun mä ajattelin, että mä en isoa tarvia. Eikä se ole yhtään niin tehokas kuin tämä, eikä siinä ole tommoista poweri päätä, mitä tuolla on. Ja mikä mulla ei nyt tosiaan ei ole hirveästi tarpeeksi toi pää tuolla, mutta kun ei mulla ole noita koko lattiamattoja, mutta tää on kätevä ja tehokas, ja tää on tosiaan, ei ole mitään vikaa. Letkukin on ihan niin kuin uusi, ja kiiltää ei ole pahasti edes kolhittu, miksiköhän joku on tämmösen antanut pois, ja toi harjakin näyttää olevan ihan niin kuin siistiä, toi pieni harja, ja tossa ei vissiin oo, mikä tossa ei oo mitään, toi on vaan tommonen, siinä on harja, ja sit siinä on tommonen, ehkä sitä voi johki käyttää, en tiedä. Joo, tämmönen mä löysin sieltä nyt $8. Että ei voi sanoa, että ei joskus kannattaa käydä noissa tommosissa, mistä myydään käytettyjä tavaroita. Et varsinkin tommosia kirpputorin, tai tuo nyt ei ole kirpputori, kun se on semmoinen bisnes. Mut mä ihmettelin, että kuinka ne näin halvalla ihan tämmösen ehjän myyvät, kun missä ei ole mitään vikaa. Et katsotaas vielä toi, tuolla on toi Powerin pää tossa. Niin mä luulen, että se toimii, vaikka mulla ei ole sillä käyttöä. Et joo, ei siinäkään ei ole mitään vikaa, eikä se ole pahasti kulunut, eikä joskus sinne kerääntyy paljon semmoista nukkaa ja pölyä, mutta toi on aika siistiä, että mä en ole edes puhdistanut tätä millään tavalla. Tää oli ihan tämmönen, kun tää tuli, ja toikin on, niin toi on 12 amperia, ja kameran vähän heiluu toi johto tossa, mutta joo, ei tässä muuta, että tämmösen imurin löysin 5 eurolla ja sain vielä 4-5 pölypussia tähän mukaan. Että joo, ei voi valittaa. Tuosta lähtee toi pois. Tuolta saa ton auki. Ei siinä mitään muuta sit olekaan. Et joo, se voi tosiaan pistää pystyyn. No, eiköhän tää esittely nyt tässä riitä, mutta ei voi kyllä mennä väärin tämmöseen, jos $8 saa, et veron kanssa tää tuli $9. Nyt mulla on tämmönen Kenmore tässä. Pistetäänkin heti tää matto tässä siivoukseen, siinä on vähän tuommoista pölyä, koitetaan kuinka toi toimii. Joo, ei tässä mitään muuta sitten. Kannatti käydä.